kyllä tämä varastotila, vuokraaminen, se on kyllä niin hyvä. Poistaa stressin. Olen vuokrannut Cityvarastolta erikokoisia varastokoppeja. Isoin on ollut 8 neliön ja on ollut 4 koppia. Ja pisin aika, mitä mulla on ollut, niin on ollut 7 kuukautta. Olen tarvinnut sieltä sitä palvelua. Elämän varrella tavaraa kertyy ja huonekaluja tulee. Hommattua niin ei oikein ole mihinkä niitä muuttaessa sitten laittaisi, kun ei pääse niin kuin esimerkiksi heti uuteen asuntoon viemään. Se on hyvää niin kuin tässä Cityvarastohommassakin justiin, että sieltä voit vaikka laatikon kerrallaan hakea. Mulle hyvin tärkeää on se, että Cityvarastolla on puhtaat tilat. Varastokopit on todella siistiä. Ja siellä on turvallinen, se on siis turvallinen paikka, mihinkä voi viedä tavaroitansa varasto. Ainakaan tässä Nekalassa ei ole mitään ollut, että olisi ongelmaa ollut. Aina on ollut koppia, kun mä oon kysynyt ja tarvinnut. Ystävällisiä ovat kumpikin työntekijät siellä ja mulla on tosi hyvä kokemus sieltä. Mä oon vaan niin tyytyväinen siihen Cityvarastoon.